Howdy dildo. Noniin, piti olla siivouspäivä, mutta täällä ollaan taas verstaalla. Jännästi toi imuri ei kiinnostanut, vaan kiinnostaa sormusten teko. Mä ajattelin, että tänään pyöräytetään muutama sormus, niitä mulla ei tuon nettikaupassa ole ollutkaan. Luin muuten mielenkiintoisen artikkelin tuossa meidän nykyihmisten keskittymiskyvystä, joka on kokonaiset 3 sekuntia. Eli tässä vaiheessa video, kun on mennyt about 26 sekuntia tai jotain, niin ei siellä enää monta ole jäljellä. Mutta mä veikkaan edellisen videon palautteista, muun muassa Noora Kotkasta, Vikku Lapuan peräreijästä, hänen omien sanojensa mukaan, ja Suspe Voi Koskelta on kattonut videoita. Pankaa toki tohon alas tai missä täällä nyt on kommentoitu jutut, että jos nyt jossain kattelette, että minkälaisista peräreijistä te kattelette näitä. Mut hei, monta työvaihetta. Let's go. Tehdään vaan sormia. Noniin, oho, nätti kiekkura. Ihan kuin olisi pipo pyörinyt päässä. Hei, tommonen tossa nyt tulee 1 kerros välissä, tai möniää päällä ja lisää tulee ja välihiontoja ja kaikkea muuta. Eli mä jatkan taas möniäilyä, laitan lopputuloksia tähän loppuun. Vähän pitkä video tuli taas, mutta ehkä joskus semmonen video, missä on kaikki prosessin vaiheet alusta loppuun. Niin Mut. Nyt mä lähden imurin varteen. Moro!